Moikka kaikille! Tultiin tänne luontoon vähän hyppelemään ja pomppimaan. Ja tää on tällainen hyvä treeni nyt sitten aktiiviliikkujalle, joka on jo kuormittanut vähän sen kehoaine ja ne tukilihakset on kunnossa. Eli tehdään ylämäkeä vähän loikkia ja vetoja sitten. Itse mulla on vahva yleisurheilutausta, niin mulle tulee aika luonnostaan sillain, ehkä nämä loikat ei ole enää niin ketterää mitä aikoinaan, mutta kuitenkin tykkään näitä säännöllisesti varsinkin kesäaikaan tehdä sitten. Ja miksi nyt ylämäkeen tehdään, niin se on tietysti vähän raskaampaa jaloille, mutta sitten taas jos loikkiakin tehdään, niin se ei ehkä niin paljon iskuta selkää ja jalkoja niin paljon. Joten itse tykkään aika paljon tehdä, kun teen, niin ylämäkeen sitten. Ja loikathan on aivan mahtavia niin kuin räjähtävyysreeniä ja voimareeniä jaloille sitten. Ja pyöristää niitä pakaroita ja muutenkin muokkaa sitten kehoa haluttuun suuntaan. Ja itselläni ainakin, kun en oikein tykkää kesäisin käydä niin paljon punttisalilla, niin nämä sitten toimii vähän niin kuin jalkatreenin sijasta sitten nämä loikka- ja juoksutreenit. Mutta mulla on tässä sellainen, ehkä noin menee parikymmentä minuuttia, kun tekee puoli tuntia tämän ohjelman. Ja sitten olisi hyvä syytä muistaa aina tehdä aika niin kuin räjähtävästi ja hyvällä teholla, eli se palautusaika saa silloin olla pitempi, että oikeasti on niin kuin hengästys lakannut ja tuntuu, että on palautunut, niin silloin se räjähtävyyskin silloin parantuu sitä mukaan, ettei vedä liian hapoille. Meillä on tässä nyt aika jyrkkä tämä mäki, mutta eiköhän me jonkunlaista reiniä tässä silti saada aikaiseksi. Nämä voi tehdä ihan niin kuin tasaisellakin, että siinä mielessä hyvä. Eli kyykkylyhyppel lähtee nyt. Ja noin 10 metrin matka. Ja tää voi ottaa sitten toisen kerran myös. Eli 3 + 3 molemmille jaloille. Eli otetaan sellainen vaikka kädet tänne taakse. Sitten hypätään ja sitten tähän pysähdytään. Niin pitkä loikka, että pystyy pysäyttämään hallitusti sen. Voi ottaa kädetkin sillä tavalla vähän tasapainottamaan. Tuli varmaan. Hyvä. Ja noita sen 2 × 6. Eli 3 × 3 jaloille. Tehdään tää luisteluhyppy niin vauhdin kanssa. Eli ihan käytännössä näin. Ja sen voi tehdä 6 ja kävelypalautuksilla sitten. Ja tietysti niin räjähtävästi kun pystyy tekemään, niin se kannattaa tehdä sitten. Siirrytään ihan perusvuoroloikkiin. Ja otetaan niitä 10 kappaletta. Ja tää on nyt jännää, kun ollaan tällaisessa jyrkässä mäessä, mutta teen niin räjähtävästi kuin pystyn. Kyllä tuntuu heti tuolla mukavasti pakarassa ja muutenkin kehossa, että nämä on tosi tehokkaita kyllä. Niin kun huomaatte, että kun sen tekee räjähtävästi, niin siinä alkaa se hengästyminen tapahtumaan, niin aina se hengästyminen on hyvä olla, että se loppuu ja sitten lähtee vasta uutta sarjaa tekemään. Reisiin ainakin voimaa. Eli lähdetään täältä näin. Ja loikataan tänne. Kyykystä ja hypätään. 5. Ja sit vaihdetaan jalka. Eli tuoli oikealla. Ja sitten tehdään vasemmallakin. Täältä näin.
tunnetaanko tämä myös kirppuhyppelynä vai mikähän tämä toisaalta nimetään? No niin, ja sitten vähän kun on reisiä rasitettu aika paljon, toki on pohkeetkin siinä ottanut hittejä, mutta otetaan vielä pohkeelle tällainen vähän iskutusta ja letkeyttä, eli pohjehyppyjä tuon 10 metriä kaksi kertaa. Ja sen voi myöskin tehdä aika tehokkaasti sitten, niin tulee potkua. Suurin piirtein tästä. Joo, elikkä nämä reenit on ihan älyttömän mukavaa vaihtelua sitten esimerkiksi sille salitreenille sitten, ja mikä sen mukavempaa kuin kesäinen aurinkosää, niin tullaan luontoon esimerkiksi näitä tekemään. Ja nämä on hermostolle aika kuormittavia, että näitä ei tosiaan sitten kannata lähteä ahnehtimaan, että alkuun joku kerrankin viikossa varmasti on tosi sopiva määrä. Ja ehkä tuossa nyt kun vielä kelit lämpenee, niin sitten yleisurheilukentälle mennään myös tekemään kaiken näköisiä aitahyppyjä ja noin poispäin. Eli niistäkin voitaisiin ottaa sitten vähän videota myöhemmin. Mutta olkaa kuulolla. No niin, morjes kaikille vaan ja hyviä treenejä.